Mäntän kuvataiden viikolla Pirjetta Brander on kuratoinut ja hän sitten pyysi mua tänne. Ja sitten tämä talo löytyi Mäntän kaupungilta ja tämä osoitettiin sitten mulle ja sanottiin, että siihen voi tehdä jotain. Tämä oli tyhjä, purkutuomion saanut ja tässä on ollut pyöräliike ja sitten tässä on ollut joku tällainen, miksi sitä sanotaan, liike, missä sai kopioita. No mä oon nyt tehnyt lähinnä, onks mä 11 vuotta nyt tehnyt kaupunkirakenteisiin maalauksia. Taiteilijalähtöisesti ihan etsinyt paikkoja ja selvittänyt, kuka hallinnoi ja sitten oon hakenut luvat ja sitten mä oon vaan ruvennut maalaan ja hoitanut kaikki itse. Mäntän kuvataideviikkojen teema tänä vuonna on kesä. Ja sitten ajattelin, että kun tämä tulee tähän Mänttään tänne ympäristöön, että olisi varmaan hyvä, että olisi jollain lailla yhteisöllinen. No ei ainakaan ihan hirveästi ole kuulunut minkäänlaista nurinaa. Mä veikkaan, että tämä on ihan jees, niin kuin tällainen, että pääsee niin kuin luokkahuoneesta ulos tekee vähän jotain erilaista. Ja varmaan osa kiinnostaa myös se, että sit se jää tuohon se niiden kädenjälki näkyviin pitkäksi aikaa. Me maataan oman näköisiä puita. Ja sitten on Suomi 100 ja Suomessa nyt on melko lailla, että täällä nyt on sitä puuta. Se on se meidän vihreä kulta ja sitten mä ajattelin, sit, kun se yhteisöllinen osuuskin, niin jos tulee ihmisiä tekemään, niin puu on tavallaan, kaikki osaa tehdä puun, kaiken ikäiset osaa tehdä puun. Et se on ihan sama, että onko sä 5 vai 100-vuotias. Et nyt sit sen takia tähän piti tulla yli 100 puuta, koska Suomi 100, mutta mä halusin yli 100, ettei sit jämähdetä siihen niinku 100-sataseen. Ja nyt tähän on tullut 102 puuta. Nyt maalataan tätä puun ruukoa sillä, että mä teen tähän 4 eri väristä palikkaa näillä ruskeilla. Ja ne palikat saa olla sen muotoisia kuin mitä mä tässä niin kuin taiteellisella silmälläni päätän. Että. Uusia kavereita. Niin muuten kukaan ei tiedä Mänttää ollenkaan, mutta jotkut tuntee just sillä, että kuvataideviikot, että me ollaan käyty joka kesä. Siinähän on 4 vuoden aikaa, että on kesä ja siellä on sateenkaari muodot ja sitten on kevät, on pilviä ja merta. Se, miksi mä teen yhteisötaidetta, niin se on se tarkoitus, että haluaa niin kun antaa yhteisölle.